Arvoisa yleisö, oikein hyvää huomenta ja lämpimästi tervetuloa tänne Tampereen pääkirjastolle, Tampereen pääkirjaston Metsolle ja Lehmussaliin ja tervetuloa myös sinne videostriimauksen äärellä tilaisuutta seuraaville tai jälkitallenteista tätä tilaisuutta katsoville. Minun nimeni on Seija Junno ja toimin sosiaalialan osaamiskeskus Picassoksessa kehittämispäällikkönä. Hämeenlinnasta olen tänne Tampereelle tullut tässä tänä aamuna ja minulla on suuri ilo toimia toisena puheenjohtajana tai tämmöisenä yhteiskehittämispäivän emäntänä tänään täällä näin. Ja sitten minulla on täällä rinnallani kerrankin kollega Etelä-Pohjanmaalta. Joo, hyvää huomenta kaikille. Ja mun nimi on Anne Saarijärvi ja olen tosiaan Seijan kollega Sonet-Botniasta, eli Pohjalaismaakuntien sosiaalialan osaamiskeskuksesta. Ja mä työskentelen Seinäjoella ja voisin kertoa taustastani sen verran, että mä olen itse asiassa eteläpohjalaistunut pirkanmaalainen, että tällaista vaihtoa. Ja tosi kiva Seijan kanssa pitkän yhteisen työrupeaman jälkeen myös tätä yhteiskehittämisen päivää olla täällä duunaamassa. Kyllä, 14 vuotta kun ollaan oltu kyllä samankaltaisissa työrooleissa. Mä tosiaan itse kantahan meidän Pirkanmaan satakunnan alueella suhaamassa savolaissyntyinen tämmöinen kehittämisen ammattilainen. Ja tämä yhteiskehittämispäivä on tosiaan suunniteltu ja toteutetaan ennen muuta Kanta-Hämeen, Pirkanmaan, satakunnan, maakuntien eli yhteistyöalueen yhteistyönä. Ja sen lisäksi THL hän on meidän osaamiskeskusten yhteistyökumppani näiden yhteiskehittämispäivien toteutuksessa. THL:stä on Jukka Mäkelä tulossa tuossa paikan päällekin hiukan myöhemmin. Tämän päivän kokonaisuutta tämmöisenä ydintiiminä on ollut rakentamassa myös projektikoordinaattori Nanna Miettunen meiltä Picassoksesta tai Pirkanmaan Pippuri-hankkeesta, mutta nimenomaan tästä OT-keskuksesta. Ja Nanna tuossa pääseekin Framille tovin päästä myöskin. Tosiaankin nyt polkastaan käyntiin niin kuin virallisilla avaussanoilla ja avauspuheenvuorolla tämä yhteinen päivä. Ja meillä on ilo ja kunnia saada paikalle tänne muutosjohtaja, sote-muutosjohtaja Harri Jokiranta Etelä-Pohjanmaan maakuntauudistuksesta. Ja Harri on ollut pitkään mukana monenlaisissa rooleissa Etelä-Pohjanmaalla ja valtakunnallisestikin ja on kokenut näkemyksellinen asiantuntija näissä asioissa ja tulepa Harri tänne etuosaan, niin pääset sitten aloittelemaan. Tervetuloa paljon. Kiitos.